milloin, missä tai miten kuulit ensimmäisen kerran Grouse Clanin musiikkia, vai oliko se edes Grouse Clan silloin? On ollut Grouse Clan, joo. Se oli, jos en ihan väärin muista, niin 2005 tuo itsenäisyyspäivä. Siellä oltiin Uimaharjussa. Soitin silloin Descended-nimisessä bändissä, niiden kanssa oltiin siellä Uimaharjussa itsenäisyyspäiväkeikalla. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun kuulin bändiä. Tai itse edellisenä iltana taisin kuunnella bändiä. Tuli Johannekselta puhelu. Pakko oli vähän tutustua ennen sitä iltaa, että mikä on meininki heille. Millainen oli ensivaikutelma? Aivan mielettömän siisti. Just niin kuin itse kuuntelen just tuon tyylistä musiikkia tosi paljon. Tykästyin saman tien. Sä meinasit sitten päätyä basistiksi tähän bändiin, niin mitä siinä oikein tapahtui? Siis Johannes soitti just niin kuin tämän keikan edeltävänä iltana ja mulla oli silloin Muusikoiden netissä ollut hakemus ihan vain silleen, että niin kuin se tämän Descended-homman lisäksi olisi saanut jotakin tämmöistä, jos olisi tullut joku mielenkiintoinen prokkis, niin olisin lähtenyt mukaan siihen. Ja sitten se oli itse asiassa edellisenä kesänä laittanut, kun meillä oli sen bändin kanssa vähän ongelmia, että jatkuuko vai eikö jatku. Ja sitten ajattelin, että katselen vähän ympärilleni. Ja sitten Johannes otti yhteyttä ja kyseli, että miten se olisi, että haluatko lähteä basistiksi tähän hommaan. Ja olin silleen, että no perhana, että mieli tekisi ihan kauheasti, mutta sitten tässä oli tämä ongelma, että kun oli Lieksasta kotoisin bändi ja itse asuin Joensuussa, niin se kulkeminen olisi ollut niin iso homma, että se vähän kaatui siihen. Jos pojat olisi ollut Joensuussa, niin olisi ainakin lähtenyt jonkun verran soittelemaan niiden kanssa testaamaan, että mikä olisi ollut meininki. Mutta miten sä vertailisit Nerve-Endin ja Grouse Clanin kehityskaaria? No, ajallisesti on ainakin erittäin erilainen. Grouse Clanihan on tehnyt tosi pitkään. Muista milloin ne on aloittanut, siis niin kuin 10 vuotta jo paukuttanut tätä hommaa. Meillä se on just sitä, että meillä tämä homma lähti käyntiin ihan kunnolla vasta silloin, kun me saatiin niin kuin kokonainen bändi. Että ennen sitähän meillä ei ollut yhtään ainutta keikkaa Nerve-Endillä ollut. Ja me sitten tehtiin musavideo ennen yhtään ainutta keikkaa. Et vähän silleen niin kuin ollaan just muutamissa haastatteluissa sanottu, että tämä on tämmöistä vähän niin kuin perse-eläpuuhu. Kaikki tehdään väärinpäin ja vähän niin kuin väärällä tavalla, mutta ainakin se on näyttänyt siltä, että se on toiminut ihan hyvin, että ihmiset tuntuu tykkäävän. Miten se on sitten mahdollista, että teillä tapahtuu näinkin paljon lyhyen ajan sisässä ja sitten toisella bändillä tosiaan menee 10 vuotta ja ne saa 2-3 julkaisua tehtyä ja pari musavideoa? No meillä se on aika pitkälti tuon Kaseliuksen Joonaksen harteilla se homma, että se painaa työtä ihan koko ajan. Se on niinku se elää sitä bändihommaa, meillä se on aika pitkälti, että meillä on demokraattinen bändi, jossa on oikeasti niin kuin johtaja, joka päättää sen, että miten asiat menee niin kuin loppujen lopuksi. Ja Joonas on just semmoinen, että se ei päästä käsistään niin kuin huonoja asioita. Että se tekee niin kuin asiat niin hyvin kuin ne vaan ikinä pystyy tekemään. Voi sanoa, että niin jos joku olisi sanonut semmoiset 5 vuotta sitten, että olet muuten Stonea lämpäämässä ja ryyppäämässä jonkun Latvalan Roope ja olet sen nimen Janne Nirri ja Kasarin kanssa, niin olet varmaan vetänyt turpaa, sanotaan sitä paskaa, että ei tule vielä tapahtumaan tai ei tule tapahtumaan ikinä. Ja sitten kun Stonen jutut oli ohi, niin tiesi, että seuraavana viikonloppuna lähdetään niin Mokoman Staminan rytmihäiriön Jarkko Martikasen kanssa soittamaan Tavastialle ja Pakkahuoneelle. Niin ei voi muuta olla kuin kiitollinen. Onko noissa reissuissa jotain semmoista yksittäistä erityisen hienoa hetkeä, mikä on jäänyt mieleen? Ihan ylipäätänsä se fiilis, kun lavalta meni pois ja pystyi sanomaan sen, että kiitos yleisölle, että seuraavaksi lavalle astelee Stone tai menkäähän siitä Staminaa kahtomaan tai että Mokoma aloittaa ihan justiinsa tuolla toisella puolella, niin oli se jotenkin niin absurdi tilanne. Että se nyt on kuukausi niistä reissuista, niin ei jotenkin aina välillä tulee vaan semmoinen olo, että niinku on vaan nähnyt unta. Ja kyllä niinku siis semmoinen tilanne mulle kävi itselleni tuossa silloin Pakkahuoneen keikalla, se viimeinen keikka siellä
Sakaran reissulla. Sitten kun me käyttiin siellä lavalla ottamassa tämä yhteiskuvaa koko Köörin kanssa ja ne pyytivät meidät sinne mukaan, meidän bändi, joka ei ole niin kuin Sakaralle vielä millään tavalla niin kuin tekemisissä, että me oltiin vaan siellä soittamassa. Ja sitten kun näki sen kuvan ensimmäisen kerran, niin oli vaan silleen, että mitä ihmettä. Ja sitten tämän kuvan jälkeen, kun olin siellä takahuoneessa, Annalan Marko kävelee alas portaita. Sitten me on vaan siellä silleen niin kuin herkistyneessä fiiliksessä ja oikeasti tippalinssissä. Ja sitten että mikäs on? No, että ei, on vaan niin onnellinen olo. Nappas syliin, sanoi, että nauti, että pitääkin olla onnellinen olo.